Moikka kaikille ja oikein ihanaa syyslomaa. Ja älkää kysykö mitä tässä tapahtuu, nimittäin mä en itekään tiedä, mut napattiin kyytiin. Siis mulla oli tarkoitus lähteä Brookhavenissa Halloween-eventtiä suorittaa. Eli täällä on siis Trick or Treat menossa, mut sitten täällä on myöskin tämmönen karkkien keruu. Elikkä sitä mä lähden nyt tekemään. Katsotaan, pääsekö mä ikinä siihen, koska mä oon nyt täällä kyydissä. Mä en ite ohjaa tätä. Saa nähdä, miten tää tulee päättymään. Tuo lukee Happy Halloween. Nyt tässä Roblox-peleissä on tosi monessa tätä Halloweenia ja on tullut käyty aika monessa pelissä katsomassa, mitä siellä oikein tapahtuu, mutta silti mulla on vielä jäljellä aika monta peliä. Täytyy käydä tsekkaamassa niitä. Ja nyt mä lähden katsoa tätä Brookhavenia. No niin, nyt mä pääsen alas. Katsotaan, mä voisin spavnaa itselleni talon. Ottakas, mun täytyy ensin kiittää vähän tästä kyydistä. Laitetaan tänne näin, että thanks for the ride. Okei, hei, täällä lukee Happy Halloween. Just sopivasti tää mun talon kohdalla. Tai ehkä mä en ota vielä tuota taloa. Mä otan ensin itselleni jonkun kulkupelin. Mä oikeastaan tiedä, mistä mä aloittaisin tämän homman. Katsotaan vaikka tätä valikkoa nimittäin. Mä en oo vähän aikaa pelannut taas tätä Brookhavenia. Hei, täällä on uutta. Mikäs täällä on? Mä otan toi ekan. Tämmönen kunnon pumpkin car. Kurpitsa-auto. Kivan näkönen. Noni, nyt mä oon saapunut tänne kaupunkialueelle. Tuossa on joku kyltti, mikäs toi on? Slow down, trick or treaters. Aa, joo. Hiljennä vauhtia. Täällä on Karkki ja Kepponen porukoit liikkeellä. Miten musta tuntuu, että kukaan ei täällä kyllä hiljennä yhtään mitään, mutta joka tapauksessa täällä on nyt tää Candy Corn Hunt. Silleen köpelösti suomennettuna karkkimaissi etsintä. Okei, no mut joka tapauksessa täältä löytyy eri tasoja. Easy, medium, hard, extreme ja insane. Okei, mä en tiedä minkä mä valkkaisin, mulla heitellään palalla päähän. Ei välitetä siitä, mutta täällä on tällainen niinku vinkki, että helppo ja sitten toi keskitaso ja vaikea, niin ne karkit ei sijaitse niinku talojen sisällä eikä myöskään niinku ulkoalueilla. Mä otan tosta ton hardin, eli tän vaikeen. Mä en ehkä vielä lähde noita ekstriimeitä ja insaneja tekemään. Katsotaan, mitä tästä tulee. Okei, mä tulin takaisin tänne taloalueelle. Mä voisin ottaa nyt täältä tämän Haunted Housein. Tai siis en mä tiedä, mikä tämän nimi on, mutta tämmönen kummitustalon näköinen, mikä on jo vanha talo, ei mikään uusi. Niin mä voisin spavnaa ehkä sen, vaikka tässä jotain muuta. Please Candy! Jaha! Tuttu pelaaja, joka toi mut tähän paikan päälle. Karkkia kysytään. Laitetaan tänne näin, että Trick or treat. Että gives candy. Tästä tulee karkki. Jei! Noni. Siitä tuli sekin. Bye! Joo, heippa! Joo, eli tähän on tullut tällainenkin uusi juttu, että sä voit käydä nyt keräämässä karkkeja täältä pelaajilta. Tuo oli ihan kiva lisä mun mielestä. Nää on tosi kivoja nää Halloween-jutut, mutta nyt mä otan sen talon. Ja siinä se nyt on. Tää nyt sopii ihan täydellisesti tähän Halloweeniin. Joku tööttää tuo täysin, ei kuulu mitään. Katsotaan, mulla on täällä nää valot. Mä pistän tänne niin, vois kokla oranssi. Miltäs tää näyttäis? Spooky tää oranssi. Tää sopii hyvin Halloweeniin. Mä laitan lukkoon vielä tää oven ja lähden sitten tonne kaupungille. Vaikka ei täällä kyllä on väliä. Upsi, mä otin pienen varaslähdön. Mä löysin jo pari karkkiin tossa matkan varrella. Tossa näkyy yksi tossa liukumäessä. Mä otan heti siitä. Eli 25 karkkia pitää löytää, jos haluat tehdä tän hardin. En sit tiedä, mitä pitää löytää sit extremis ja insaneis. Ne on varmaan sit jotkut 100 kappaletta karkkeja, mut mä menen tänne valikkoon nimittäin. Mä voisin laittaa itselleni vähän jotain Halloween-tunnelmaista päälle. Ja tänne onkin tullut nähtävästi kaikenlaista. Näissä on aina tämmönen kurpitsa. On tossa tommoset niinku oranssia muutakin. Mä en osaa päättää, täällä on hirveesti valinnanvaraa, mutta voisin ottaa jonkun vaan tästä. Pitäisköhän mun lähtee vaikka täällä huppari liikkeelle. Mä voin vaihtaa tän sit jossain vaiheessa tai sitten tällä. Ja 5 vuotta myöhemmin. No ei nyt kai, ei mun mennyt niin kauan siinä vaatteiden vaihdossa. Mut hei, täältä löytyy karkki. Ja nähtävästi mä en saa tällä autolla sitä. Ehkä tässä kantsii enemmänkin mennä jalkasin. Vaikka tää auto, minkä mä muuten otin, niin tää on ilmeisesti lukittuna sillä lailla, että mä saan vaan tän ensimmäisen auton.
Ja sit kun mä saan näitä tehty lisää näitä tehtäviä ja tota, etenen tässä, niin sit mä saan avattu noit muit autoja tosta valikosta. Näin mä ainakin ymmärsin. Elikkä mä en pääse vielä käsiksi niihin muihin vaihtoehtoihin niissä autoissa. Siinä oli muuten luutakin, tuolla on muuten karkki. Niin tota, mä yritän nyt parhaani, että mä saisin tehty edes tän hardin. Silloin viimeksihän kuoli tää pääsiäismuna etsintä, mitä tein, niin mun kävi silleen valitettavasti, että mä etin, olikohan se nyt 2 tuntia mä etin niitä pääsiäismunia ja en mä löytänyt niitä kaikkia. Mä en taju missä ne edes oli, mutta tota, se oli tosi vaikee. Mulla on vähän sellainen hantsi, että tästä tulee ihan samanlaista. Tää ei tule todellakaan helppoa, mutta mulla on aika hyvin löytynyt. Tossa on taas yksi. 12/25. No niin, tossa on koulu edessä. No tää ei nyt vaikuta niin pahalta, mutta mä luulen, että se on se Extreme ja Insane on varmaan tosi pahat. Voisin kuvitella. Tuo näkyy yksi. Mä en huomannut tota sillä alussa. Mä en tajun miksen. No niin se. Yes. Hei, tuolla on yksi. Hei, nyt kun mulla on tässä hyvin aikaa, niin tota, samalla kun mä etin näitä, niin mä hyödynnän tän ajan. Niin kerronpa tässä samalla, ja joillekin tää varmaan ehkä voi olla jo ihan tuttuakin, mutta YouTubessa on nyt ollut paljon tällaisia videoita, missä on eri YouTubettajat, amerikkalaiset esimerkiksi, on kertonut paljon siitä, kuinka Robloxin hahmot tulee muuttumaan. Ja on tehty tällaisia videoita, missä näytetään, kuinka erinäköisiä niistä tulee jossain vaiheessa. Eli siinä oli esimerkiksi, että sä voit itse kustomoida niitä hahmoja hyvin paljon sillä lailla, että sä haluat tehdä niistä oman, tai sä voit tehdä niistä oman näköisen hahmon. Niiden päät liikkuu, suut liikkuu, ne on semmosia niinku eläväisempiä. Niin tota, mä oon aika jännittyneenä, odotan tätä muutosta, miten tää tulee vaikuttaa tähän Robloxiin. Lisäksi myöskin siellä oli muutoksia tietysti näihin peleihin, mappeihin. Grafiikat tulee varmaan muuttumaan. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä kaikkia muutoksia sinne tulee, mutta paljon oli ilmeisesti tekeillä kaikenlaista uutta tähän Robloxiin. Ja sori, mä menin todella viralliseksi, kun mä aloin kertoa tästä näin, mutta halusin vaan tiedottaa, että jos se ei ole tiedossa, niin ilmeisesti on tulossa aika isoja muutoksia tähän peliin. Ja tähän samaan syssyyn mä voin sanoa sitten, myöskin vielä siitä, kun mut kysyttiin, että mistä löytyy ne Robloxin säännöt, mistä mä mainitsin Bloxburg-videolla viimeksi, niin mä löysin ne itse netistä Roblox Community Standards nimellä. Eli sillä kun etsii, niin sieltä tulee englanniksi nämä säännöt. Mut hei, tää on viimeinen karkki. Ja hei, Vehicle Unlocked. Mä saan ton luudan. Eli hardist saa siis luudan. Selvä. Okei, musta tuntuu, että mä en pysty jättää tätä hommaa tähän näin. Mun täytyy lähteä koklaan seuraavaa etappia. Nyt mä sain tän luudan. Vähän tää on hankala. Ehkä tähän tottuu. Noni, mä kävin vaihtaa taas omat vaatteet päälle. Ja nyt mä otan tota, mä en tiedä kumman mä otan. Extreme vai Insane? Mä otan Extreme, en mä lähde nyt mitään Insaneä kokeilemaan kuitenkaan. Ja tossa luki, että nää voi olla ihan miss vaan. Eli Extreme ja Insane. Ne voi olla ihan siis aivan kaikkialla. Tästä tulee oikeesti vaikeeta. Jep, niin kuin mä arvelinkin. Mulla on 0/30, mä oon päässyt tänne ylös. Mä en oo yhtäkään löytänyt. Vau, wow, hei kattokaa. Tässä on kummitus. Mä en edes tiennyt tätä. Vau. Wow. Okei, no on tämänkin päivittänyt. Mä voisin tehdä jotain tosi tyhmää taas vaihteeksi. Ei kun hei, tuossa alhaalla on karkki. En mä teekään mitään tyhmää nyt, kun mä näen siellä on karkki. Mun on pakko käydä heti hakeessa. Uhuu, 1/30. Toi oli muuten nopea suorittaa toi hardi. Mulla ei mennyt siinä oikeastaan hirveän kauan. Meni alle 1.5 tuntia siinä, ihan reilusti. En mä tiedä, meniks mulla edes itse asiassa sitäkään. Ei se varmaan mennyt kuin 15 minaa, kun teki sen niin, mutta tässä varmaan tulee kestää. Tää on kolmas. Okei, täällä on karkki. Tässä ei välttämättä edes tarvi mitään autoa. Musta tuntuu, että on jalkasi helpompi. Okei, tossa on karkki tossa rampalla. Miten mä en nähnyt? Nää oli ihan tässä lähellä. Mä lähdin niin kiireesti tästä. Katsotaan, onko tässä. Tossa on vielä. Tuossa suihku lähtee, se on. Okei. Finally. Mä en oo saanut millään tuota.
Aa, hetkinen, Vubu kerää karkkia, tässä on suomalaisia pelaajia. Mä en huomannut, mä näin joitakin tuossa noin, mutta mä laitan tänne, että juu. Saa nähdä, miten tässä tulee käymään. Nyt on 6-30 tilanne. Hei, tossa on yksi. Miten mä en nähnyt äsken? No. Okei, mä jatkan tänne sairaalalle. Täällä mä en ole vielä käynyt. Täällä on vielä monia paikkoja, missä mä en ole käynyt. Mä en yhtään tiedä, mistä mun pitäisi etsiä. Vähän nää hämäävät, kun tässä on oranssi ja keltaista. Okei, tossa on. Tossa kulmassa. Joo, nää pitää katsoa varmaan kaikki reunat silleen tarkkaa. Family Life tulee telkkarista. Mä en jää katsoa sitä. Okei, ei oo täällä. Eikä täskään. Mikä telkkarista tulee? Rags to Riches. Vitsi, se olisi ollut varmaan hyvä sarja. Mikä täältä menee? Survivor. Okei. 8 aamulla. Se ehti mennä jo. Ja ei oo täällä vauvalassa ainakaan yhtään mitään. Okei, nyt mä tulin tänne poliisiasemalle. Mä katson, onksko täällä. Hei, tossa on. Okei, siellä kirjoitettiin moi. Pysähdyin vastaamaan. Mä oon pitänyt aikamoista kiirettä tässä näin, että mä en oo hirveästi pysähdellyt. Mä yritän tehdä nopeet tätä näin. Mutta... Katotaan. Okei, mä kirjoitan tänne näin, että juu, yritän tehdä tuota ekstremeä. Tästä voi tulla aika vaikeeta. Mulla on 10-30 löytynyt, että mä yritän tehdä parhaani. Mä en edes tiedä, mihin mun pitäisi niinku mennä, mistä mun pitäisi etsiä näitä. Nää voi olla nyt ihan miss vaan. Hetkinen, mä menen ton poliisiaseman katolle. Katsotaan, jos mä näkisin sieltä paremmin. Siellä mä en oo muuten käynyt hirveesti. Hei, tässä on. Tässä on yksi. Noni. Okei, katsotaan, olisiko muitakin. Hei, tossa on yksi. Tohon noin. Miten mä pääsen tohon korisjuttuun? Tossa. Noni, mä sain se. Yes. Se oli ovelas paikas. Niin kuin vähän nää kaikki. Okei, kahvilan vuoro. Olisiko täällä olla? Hei, tossa on yksi. Okei, tossa. Otetaan sit toi. Ei, mä en halua kyytiä. No niin, mä sain se. Jes, mä jatkan matkaa. Mut yritetään kaapata näihin vaunuihin. Mä en halua kyytiä, koska mä yritän pitää vauhtia. Tän alueen mä oon mun mielestä aika hyvin käynyt läpi. Ei varmaan enää tässä oo. Tai en mä tiedä. Voi tässäkin olla. Mä en oo ehkä vaan nähnyt kaikki. Okei. Okay. Käykää kirjoittaa tonne kommenttiboksiin, jos olette onnistunut tekemään tän. Tuossa on yksi tuossa alhaalla. Ton Extremein tai Insanein olisi kiva kuulla, kuinka moni on saanut tän tehty. Tää on kyllä aika haastava. Mulla on nyt 14-30, mä kirjoitan sen tänne näin. Tämmönen välitiedote löytynyt. Noin. Okei. Okay. Homma jatkuu. Jees, nyt mä tulin tänne elokuvateatteri tai mikä tää on, tää Ostari-alue. Täältä löytyy yksi. Miksi mä sanon tätä elokuvateatteriksi, vitsi, mä oon pihalla. Mut täällä on tää televisioasema, tää studio. Täällä ei oo yhtään. Onpa erikoista. Mihin on niinku voitu piilottaa? Ei oo täälläkään. Okei, mä poistun. Noniin, nyt mä oon täällä leffateatterilla. Katsotaan, onks täällä. Ei oo näkynyt vielä. Kävelin seinään päin. Ei oo enää ihme tässä vaiheessa, kun on jo pyörin ympyrää niin kauan. Okei, mä katson vielä, onks tossa takahuoneessa, missä on toi projektori. Voisiko täällä olla? Ei oo tässä. Hei, tossa on! Tossa on seinäs. Okei, se oli ovella. Okei, mä käyn kattoo ton lentokoneen. Mä tajusin, että mä en oo siellä käynyt ollenkaan. Joten tsekataan tää. Täällä ei näyttäisi olevan. Luulisin, että täällä olisi ainakin joku. Tossa on! Okei. Se lähti mukaan. Tossa on yksi. Okei, nää on aina laitettu tälleen niinku seiniin. Okei, mä olin näkevinäni niin tuolla yhden karkin. Tuolla tulkoonta, kun mä katsoin, mutta katsotaan, onko se täällä. Pormestarin toimisto tossa kulmassa. Yes. Tossa mä olin näkevinäni niin yhden karkin, katsotaan. Tässä, yes. Siitä. Tässä joutuu vähän miettimään, miten näihin pääsee. Okei. Nyt mä oon täällä kirkon lähellä, tossa on yksi karkki.
otan sen. Okei, tässä mapissa on nyt tosi paljon suomalaisia. Kiva, kun tulitte moikkaa. Mulla on pakko pysähtyä tähän kirjoittaa moi. Ja nyt tänne tuli ihan hirveä huono keli, mutta ei se nyt mitään haittaa. Mutta vielä puuttuu. 21/30 on mulla nyt tällä hetkellä tää tilanne. Ja hei, mun on ihan pakko kirjoittaa tänne näin, että kivat skinit. Kaikilla on niin mahtavat tämmöset Halloween skinit tässä näin nytte. Mä kirjoitan tänne näin, että teen ekstrimiä. Ekstremeä. Se ei nyt näköjään tuu tonne. Noni, nyt se tuli sinne. Okei, mä jatkan vielä etsintöjä. Ja tuli tässä vaan mieleen nyt tästä Halloweenista, että mä en yleensä itse hirveästi ole niinku juhlistanut mitenkään Halloweenia niinku kotona. Paitsi että oon ostanut kyllä tota kurpitsani ja on tullut kaiverrettu sitä ja laitettu sinne kynttilä. Sen verran on kyllä testannut. Mun on ihan pakko käydä katsoa, että mitä tässä luki näitä ohjeita. Joo, niin tossa lukee. Extreme ja Insane voi olla missä vaan. Kyllä, kyllä. Okei. Tästä tulee oikeesti vaikeet. Mut puuttuu vieläkin näitä 9. Mä en tiedä mistä mä löytäisin. Ei auta muu kun lähtee vaan jatkaa matkaa. Mä en tiedä pitäisikö mun ottaa joku kulkupeli alle vai menisinkö ihan jalkasin. Poisia kirjoitetaan moi Vuubis, oot paras. Kiitos tosi paljon. Olipa tosi kiva kun tähän joinattiin, niin sain vähän seuraa ja oli kiva nähdä noita eri Halloween skinejä. Mut nyt mun täytyy jatkaa matkaa, muuten mä en ikinä löydä noita karkkeja. Katsotaan mistä mä nyt löydän. Siellä kirjoitetaan, että karkkien löytäminen on kyllä vaikeeta. Niin on. Okei, nyt mä otin tän kummituspelin taas alleni, tai ylleni, pitäisi varmaan sanoa, mutta mä en enää keksi, mistä mä etsin näitä. Mä ajattelin, että jos mä näkisin niitä tyläilmasta vähän paremmin, mutta musta vähän tuntuu, että mä en ehkä enää löydä. Mä oon nyt tosi pitkään etsinyt näitä. Mä oon varmaan pelannut tätä saman verran kuin silloin, kun oli se Egg Huntti, niin suurin piirtein etsinyt. Mä olisin hyppää alas täältä. Okei, mä kokeilen yhtä juttu. Mä yritän osua tuota ramppaa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Osuuko? Yes, osu. Mä lensin suoraan tonne poliisiaseman pihaan, mutta mä otin tästä nyt tän bussin vielä. Mä kokeilen tähän näin, tätä näin. Tehdään nyt jotain hassua vielä tällä videolla. Okei, tästä saa lentävän lähdön. Mut hei, mä luulen, että mä rupean lopettelemaan tätä etsintää nimittäin. Musta tuntuu, että mä en löydä noita karkkeille. Mä nyt sitten törmään johonkin. Ja mä voisin ottaa tähän loppuun vielä UFOn alleni. Mä lähden sillä tästä pois. Tehdään tämmönen näyttävä lähtö, kun mä epäonnistuin tässä tehtävässä. 22/30 karkkia mä onnistuin löytämään. Täytyy kyllä sanoa, että Extreme ja Insane taitaa olla todella vaikeita, mutta käy ihmeessä kirjoittaa tonne kommenttiboksiin, jos oot onnistunut tekemään ne ja hankkii sen auton. Mua lähdettiin seuraamaan. Yritän ajaa itteni pois täältä mapin reunalta, katsotaan. Mä menen tänne näin niinku häpeissäni tänne mapin alle. Mä käyn kattoo tää Lufol, mitä täältä löytyy. Tää oli jälleen tosi hauska tää Halloween-eventti. Ei pettänyt tälläkään kertaa Brookhaven. Ja kannattaa käydä ehdottomasti kokeilemassa, onnistutko löytää noin kaikki karkit. Toi Hardi oli helppo, mutta Extreme ja Insane ei niinkään. Mutta kiitos kun katsoit tän videon ja toivottavasti sä tykkäsit tästä näin. Ja jos tykkäsit, käy ihmeessä laittaa peukku pystyyn ja käy tilaa kanavaa. Me nähdään taas seuraavilla videoilla. Tuu silloin mukaan. Moi moi!